Tervetuloa taas mukaan. Tänään jatketaan meidän syväluotausta lääkemääräysten kiemuroihin. Tämä on nyt se 4. osa reseptioppia käsittelevässä sarjassa, ja tällä kertaa me pureudutaan lääkärin vastuisiin ja niihin ihan keskeisiin säädöksiin, niihin, jotka jokaisen alalla toimivan on hyvä tuntea. Käydään läpi juttuja, jotka on tosi tärkeitä potilasturvallisuuden kannalta ja sen hoidon sujuvuuden. Ootpo sitten kokeneempi tai vaikka just valmistautumassa siihen laillistamiskokeeseen, niin tästä on varmasti hyötyä. Koitetaan pitää tämä selkeänä ja käytännönläheisenä. Lähdetään liikkeelle. Joo, just näin. Eli katsotaan vähän potilaan oikeuksia, sitä tiedon saantia ja sitten niitä lääkkeiden määräämisen erityistilanteita. Just se off-label-käyttö ja ne erityislupat. Ja tietty ne viranomaismenettelyt, vaikkapa haittavaikutusten seurantaan liittyen. Nämä on just niitä asioita, jotka vaikuttaa ihan suoraan siihen lääkärin ja potilaan arkeen. Joo, aloitetaan ihan siitä perusjutusta, eli potilaan oikeudesta saada tietoa omasta hoidostaan. Laki on tässä aika selvä sananen, eikö? Lääkärin pitää kertoa ymmärrettävästi, mitä lääkettä ollaan antamassa. Kyllä. Ja miksi juuri se lääke ja miten sitä sitten käytetään. Ja tähän tietysti kytkeytyy tosi tiiviisti se kantajärjestelmä ja oma kanta. Aivan, oma kanta. Siellähän potilas itse hallinnoi niitä suostumuksiaan, eli kuka saa katsoa tietoja eri hoitopaikoissa. Tämä on ihan keskeistä sen hoidon jatkuvuuden ja kokonaisuuden kannalta. Joo. Voiko potilas kieltää jonkun tiedon näkymisen? Voi kyllä, poikkeuksellisesti. Potilas voi kieltää yksittäisen reseptitiedon näkymisen muilta terveydenhuollon toimijoilta. Okei, mutta siinähän on sitten riskejä, niin kuin just yhteisvaikutusten ja tämmöisten kannalta. Juuri näin. Se on tärkeä huomio. Eli se kielto-oikeus on potilaan itsemääräämisoikeuden tae, mutta siihen liittyy ihan selviä potilasturvallisuusriskejä. Just nämä mainitsemasi yhteisvaikutukset tai kokonaiskuvan hämärtyminen. Lääkärin vastuu siinä kohtaa korostuu entisestään, jos potilas tätä oikeutta käyttää. Pitää yrittää kaikin keinoin varmistaa se hoidon turvallisuus, vaikka tiedot olisi vähän puutteellisia. Selvä. Tämä tiedon kulku ja potilaan suostumus, ne varmaan korostuu vielä enemmän, kun puhutaan tästä off-label-käytöstä. Siitä kuulee aika paljon. Aivan. Joo, off-label. Se tarkoittaa siis sitä, että Suomessa myyntiluvallista lääkettä käytetään muuhun tarkoitukseen tai eri annoksella, kun siinä virallisessa hyväksynnässä on mainittu. Okei. Onko se siis sallittua? On. Se on sallittua ja tietyissä tilanteissa, etenkin erikoissairaanhoidossa, se voi olla jopa välttämätöntä, mutta se päätös pitää aina perustua siis ihan vankkaan tieteelliseen näyttöön tai sitten vakiintuneeseen hoitokäytäntöön, ei mihinkään mututuntumaan. Joo, toi on tärkeetä. Mistä lääkäri voi olla varma, että se peruste on riittävä? No siinä just se lääkärin ammatillisen harkinta ja vastuu on avainasemassa. On ihan ehdottoman tärkeää käydä potilaan kanssa läpi, että hei, nyt ollaan käyttämässä tätä lääkettä käyttöaiheen ulkopuolella, pitää selittää ne perusteet, hyödyt ja tietysti ne mahdolliset riskit. Ja saada potilaalta nimenomainen tietoon perustuva suostumus. Ja kaikki dokumentoidaan tarkasti. Juuri näin. Kaikki tämä ne perusteet, se keskustelu, se suostumus kirjataan todella huolellisesti sinne potilaskertomukseen ja hyvä muistaa myös se, että Kela-korvattavuus ei ole automaattista. Se voi vaatia ihan erillisen selvityksen Kelalle. Selvä juttu. No entä sitten, jos sitä sopivaa myyntiluvallista lääkettä ei löydy ollenkaan Suomesta? Mitä sitten tehdään? Joo, se onkin sitten vielä erikoisempi tilanne. Silloin tarvitaan erityislupa. Se haetaan lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimealta. Fimealta, okei. Se lupa voi olla potilaskohtainen tai sitten laitoskohtainen. Lääkäri perustelee siinä hakemuksessa, miksi just tätä myyntiluvatonta valmistetta tarvitaan. Syynä voi olla vaikka joku harvinainen sairaus tai se, että ei mikään niistä myyntiluvallisista valmisteista vaan sovi sille potilaalle. Kuka sen hakemuksen käytännössä tekee? Usein se on apteekki, joka hoitaa sen itse hakemuksen Fimealle. Lääkäri toimittaa ne perustelut sinne apteekkiin. Fimea voi myös myöntää määräaikaisia yleisiä erityislupia tietyille valmisteille. Niitä kutsutaan compassionate use-luviksi.
Ja näistä erityisluvallisista lääkkeistä apteekkien ja sairaaloiden täytyy pitää kirjaa 5 vuoden ajan. Voiko niistä saada Kela-korvausta? Kyllä voi. Kela voi korvata tällaisen lääkkeen, jos se sairaus on vakava ja sen lääkkeen teho on osoitettu luotettavasti. Joo. Kaikkeen lääkehoitoon liittyy aina riskejä. Sen takia kai tämä haittavaikutusten ilmoittaminen ja seuranta on niin tärkeitä. Ehdottomasti aivan keskeistä. Ne haittavaikutusilmoitukset on elintärkeitä sen lääketurvallisuuden ylläpitämiseksi. Ne tehdään keskitetysti Fimealle, helpoiten ihan sähköisellä lomakkeella sieltä Fimean verkkosivuilta. Kuka sen ilmoituksen voi tehdä? Sekä terveydenhuollon ammattilaiset että potilaat itse. Kuka vaan voi tehdä sen ilmoituksen. Ja erityisen tärkeää on ilmoittaa kaikista epäilyistä haitoista, jotka liittyy niihin uusiin, erityisessä seurannassa oleviin lääkkeisiin. Ne tunnistaa siitä mustasta kärkikolmiosta siellä lääketiedoissa. Aivan, se kolmio. Joo. Ja lisäksi tietysti vakavasti tai jotenkin odottamattomista haitoista sekä rokotteisiin liittyvistä epäilyistä haitoista pitää aina ilmoittaa. Fimea sitten analysoi näitä tietoja ja raportoi ne vakavat tapaukset sinne EU:n laajuiseen Eura-Vigilance-tietokantaan. Eli potilaankin kannattaa olla tosi aktiivinen ja kertoa matalalla kynnyksellä lääkärille tai hoitajalle, jos epäilee jotain haittaa lääkkeestä. Juuri näin. Tosi tärkeää sen tiedon kerääntymisen kannalta. Ja sitten vielä se ihan perustavanlaatuisin asia. Jotta lääkettä voi Suomessa ylipäätään määrätä, niin sillähän pitää olla myyntilupa. Aivan, totta kai. Miten se myyntilupa varmistetaan ja miten nykyaikana estetään vaikka reseptiväärennöksiä? Nehän oli ennen ongelma. Joo. Se myyntilupa olisi sitten kansallinen, EU:n keskitetty tai se vastavuoroiseen tunnustamiseen perustuva. Se takaa sen, että lääkkeen teho, turvallisuus ja laatu on arvioitu. Fimea valvoo tätä Suomessa. Ja niiden reseptiväärennösten ja muiden väärinkäytösten ehkäisyssä niin tehokkain keino on nykyään se sähköinen resepti. Eli e-resepti. Kyllä. Lääkärin vahva tunnistautuminen sillä varmennekortilla ja se, että apteekki tarkistaa sen reseptin tiedot reaaliajassa sieltä reseptikeskuksesta, se tekee väärentämisestä käytännössä mahdotonta. Ne vanhat ohjeet paperiresepteistä ja leimasimista, ne koskee enää tosi harvinaisia poikkeustilanteita. Mutta leimasimesta pitää edelleen ilmoittaa, jos se katoaa. Joo, toki. Jos lääkärin leimasin katoaa, siitä pitää edelleen ilmoittaa Valviralle, eli sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirastolle. Selvä. Kiitos, tästä oli kyllä tiivis paketti. Aika monta liikkuvaa osaa ja vastuukysymystä tässä lääkemääräysten maailmassa. Jos pitäisi nyt kiteyttää ne ihan tärkeimmät jutut tästä meidän keskustelusta, niin mitkä ne ois? No, ehkä keskiössä on se lääkärin vastuu, potilaan kunnollinen informointi, se hoidon perusteiden ja riskien arviointi ja ihan kaikki huolellinen dokumentointi. Se on äärimmäisen tärkeää. Lisäksi tietysti ne säännöt ja viranomaismenettelyt, kuten kantakäytännöt ja ne haittavaikutusilmoitukset. Niiden tunteminen on ihan välttämätöntä potilasturvallisuuden takia. Aika yksityiskohtainen sääntely ja valvonta. Miten ne käytännössä tasapainottelee sen potilaan lisääntyneen itsemääräämisoikeuden kanssa ja sitten lääkärin ammatillisen vapauden ja toisaalta sen yhteiskunnan tarpeen varmistaa lääkehoitojen turvallisuus ja tehokkuus. Siinä on kyllä mietittävää. Joo, todella hyvä pohdinta. Ja tosiaan muistutuksena vielä, että jos olet esimerkiksi ulkomailta valmistunut lääkäri ja valmistaudut Suomen laillistamiskokeeseen, niin lisäähän näitä juttuja löytyy. Reseptio-oppiin ja muihinkin lääkärin työhön liittyviin aiheisiin, kuten sosiaali- ja oikeuslääketieteeseen, keskittyviä sisältöjä löydät sieltä meidän lääkäreille soittolistalta. Aivan, se kannattaa laittaa tilaukseen. Joo. Ja hei, kuten aina, sä voit jättää kommentteja tai kysymyksiä tämän keskustelun alle. Me kuullaan tosi mielellämme sun ajatuksia. Kiitos, että olit kuulolla ja oikein mukavaa päivän jatkoa sulle.